Morjes. Tässä videossa laitetaan Arskan uusin versio toimimaan tällaisessa mikrokontrollerissa. Eli me laitetaan perusasetukset sitä varten kuntoon ja sitten määritellään näitä kanavien automaattisia ohjaussääntöjä. Käytetään siinä sääntöpohjia. Tämä Arskan uusin versio tuo erityisesti uusia ominaisuuksia sellaisille, jotka haluaa ohjata oman aurinkovoimalan käyttöä ja oman aurinkovoimalan tuotantoa mahdollisimman paljon omaan käyttöön. Tai mahdollisesti myydäkin, jos hinta on hyvä. Tässä uudessa versiossa on kokonaan uudistettu käyttöliittymä. Ja siinä on muun muassa uutena se, että tässä etusivulta näkee suoraan niin ennustetiedot ja hintatiedot tulevaisuudelle. Ja sitten lähihistoriaa. Meillä on esimerkkilaitteena tässä tällainen Olimexin SP32 mikrokontrolleri koteloituna. Tässä on kaksi kiinteitä releportteja ja sen lisäksi tähän voi määritellä näitä wifi-releitä. Virransyöttö tulee joko tämän USB-portin kautta tai sitten erillisestä 5 voltin virransyötöstä. Ja jos halutaan ohjata myös esimerkiksi 24 voltin releitä, jotka on sähkökaapissa, jotka sähköasentaja asentaa, niin sitten voidaan laittaa tähän 24 voltin virrasyöttö ja sitten tällaisella erillislaitteella syöttää siitä alempaa jännitettä tähän mikrokontrollerille. Nyt mennään näihin asetuksiin. Me tosiaan oletetaan, että tämä wifi ja pääkäyttäjä salasana on jo asetettu. Ensiksi laitetaan hintatietojen lähde, määritellään, ja hinta-alue. Suomen hinta-alue. Tiedot voidaan hakea joko tästä Viron Elleringistä tai sitten eurooppalaisesta Enzoista, joka vaatii API-avaimen. API-avaimen hakemiseksi meillä on ohjeet, löytyy Wikistä. Ja nyt mennään määrittelemään tätä energiansääennusteosiota, joka on erityisesti käyttökelpoinen niille, joilla on oma aurinkovoimala. Laitetaan paikkakunta, oma paikkakunta tai lähin paikkakunta, josta ilmatieteen laitoksen ennusteet on voimassa tai olemassa. Aurinkovoimalan huippukuorma, tämän avulla skaalataan se ennusteen antama lukemani meille sopivaksi. Ja sitten tämmöinen peruskuorma, joka kertoo sen, että miten paljon kulutusta minimissään päivän aikana. Ja tallennetaan tämä. Tässä on ensinnäkin tähän verkkoenergian mittaukseen liittyvät määritykset. Eli siellä olisi mahdollisuus määritellä joko tämän ulkoinen Shelly 3EM-mittari, tai sitten niin, että luetaan näistä uusista niin sanotuista HAN V1-porteilla varustetuista älymittareista tämmöisen välittäjäpalikan kautta Arskalle suoraan se tieto. Näitä ensimmäiset verkkoyhtiöt on ruvennut jo asentaa, ja se tässä on hyvä puoli kanssa, että kun sellainen on kotona, niin siihen voi niin kuin ilman sähköasentajaa asentaa sellaisen välittäjäpalikan. Toisen Ly3EM esimerkiksi on laite, joka laitetaan sähkökaappiin, eli siinä tarvitaan asentaja käymään. Ja nyt meillä on tämä energian tuotannon mittaus, käytännössä tarkoittaa inverttereiden tietojen lukua. Olisi mahdollisuus lukea Froniuksen tai SMAn tuotantotietoja. Eli tällä tavalla tuotaisi lisää mahdollisuuksia siihen ohjaamiseen, oman aurinkotuotannon ohjaamiseen. Mutta tämä ei ole välttämätön. Voidaan käyttää myös tätä ennustetta. Sitten katsotaan tuo influx server. Sitäkään meidän tässä voisi määritellä, mitä se on. Eli ohjeet löytyy Wikistä, jos sen haluaa sinne määritellä. Käytännössä tämä influx toisi mahdollisuuden tallentaa nämä niin sanotut aikasarjatiedot, eli historiatiedon, erilliselle palvelimelle, jolloin niitä voisi myöhemmin analysoida ja tarkastella. Mutta lähihistoriaa nähdään suoraan Arskan etusivulta tässä uudessa versiossa. Sitten tämä localization, eli tämä paikalliset asetukset, pari asetusta, niin ne voidaan tässä muuttaakin. Tuossa on tuo aikavyöhyke. Se olikin EET. EET tarkoittaa Itä-Euroopan aikaa, eli missä mekin ollaan Suomessa. Sitten tässä on mahdollisuus määritellä myös tuo kielivalinta. Vaikka tämä käyttöliittymä on toistaiseksi englannin kielinen, niin jos me valitaan suomi tähän sääntöpohjien ja muuttujien kieleksi, niin silloin me saadaan selitykset ja kuvaukset näistä muuttujista ja sääntöpohjista ja suomeksi. No seuraavaksi tässä tulee tämä network-kohta, ja me oletetaan, että nämä onkin jo laitettu. Eli siinä on wifin tunnus ja salasana, ja siinä mahdollisuus muuttaa pääkäyttäjän, eli tämän admin tunnuksen salasanaa. Se kirjoitetaan kahteen kertaan, jos se halutaan muuttaa. System Administration
pääkäyttäjäkohta. Tämä on hyvä, vielä meillä ei ole paljon asetuksia tässä ei ole paljon tallennettavaa, mutta tämä on sellainen kohta, että aina esimerkiksi ennen versiopäivitystä niin on hyvä ottaa tästä backup-kohdasta asetukset talteen. Sitten ne voi tuosta restore-kohdasta tarvittaessa palauttaa sinne. Katsotaan täältä lisäasetuksista, advanced settingsistä vielä yksi tärkeä juttu, kun käytetään ensi kertaa. Eli täältä me asetetaan tämän laitteen profiili, joka sitten käytännössä tarkoittaa sitä, että se laittaa näille relekorteille oikeat määritykset tämän perusteella, koska ne vaihtelevat korttikohtaisesti. Oli miksi ESP32. Ja sen jälkeen käynnistetään tämä uusiksi. Tämä uudelleenkäynnistys toki tapahtuu silloin, jos ottaa esimerkiksi virrat hetkeksi pois. Nyt meillä on nämä perusasetukset laitettu siihen malliin, että me pystytään hakemaan hintatietoa, energiasähennustetietoa. Ja nyt mennään katsomaan näitä kanava-asetuksia. Ensiksi tehdään ihan nämä kanavien perusasetukset niin, että löytää että kanavia ohjaavat releet. Määritellään tuohon kanava ykköseksi lattialämmitys, lattia L. Tässä pystyisi muuttaa tuon värinkin. Ja siellä onkin jo tuo GPIO valittuna. Eli tästä kahdelle ekalle kanavalle tuli ne asetukset, tuolta me valittiin se volumeksi. Sitten laitetaan tuohon toiseen vaikka, että suoraan. Ja siinäkin voisi olla tyyppinä tämä GPIO. Toisena vaihtoehtona on tämä GPIO Inverse, jota voi käyttää, jos halutaan tehdä vikasijoitusjärjestelmä. Jos käytetään sitä Inverse-valintaa, tehdään vähän toisella relekytkennät ohjaamiseen, niin silloin se ohjattava laite on aina päällä, vaikka esimerkiksi arska olisi jostain syystä alhaalla. Sitten meillä on tämä kolmas kanava, ja sinne määritellään vaikka nimeksi lamppu, ja sinne kaitetaan tuossa tuota sellin älypistoreksi, ja se on tuo Shell Gen 1. Noin, ja sitten sen IP-osoite määritellään tähän. Tuo ID-kohta tanjotetaan nolla, koska tässä sellyssä on vain yksi rele. No niin, nyt meillä on kanavien ne releet määritelty. Ja käydään nyt sen verran kokeilemassa, että ne toimii ennen kuin mennään sääntöjen määrittelyyn. Eli tästä etusivulta voi tosiaan ajastaa näitä releitä tai kanavia pakotetusti päälle, joka se menee päälle, vaikka sääntöjen perusteella ei olisikaan päällä. Kokeillaan tätä tässä olevaa ykköstä, eli lattialämmitystä. Laitetaan se tunniksi päälle tuosta. Alkaen nyt. Pieni napsahdus tapahtuu. Ja sitten meillä on kolmantena oli tämä sellin tuki. Tähän pystyy laittamaan yhteensä 2,5 kilowatin kuorman. Tällaiseen isompaan pystyisi laittaa 3,6 kilowattia. Ja isompikin laite, mutta sitten tietysti jos on laitteita, jotka vaatii kiinteän asennuksen, niin ne täytyy sähköasentaja laittaa. Nähdään, miten tämä toimii. Niin pistän tämmöisen pienen ledilampun siihen. Näin. Olisiko se tossa? Eli nyt mä laitan sen manuaalisesti tuosta päältä tästä hetkestä alkaen. Naps. Ja pois päältä. Noin. Sellyn älypistoreasia oli tätä ennen liitetty tähän verkkoon. Nyt meillä oli tiedossa sen IP-osoite, joka me määriteltiin siihen kanavaan. Nyt mennään katsomaan noita kanavien sääntöjen määrityksiä. Ensin siis katsotaan tuolla ylhäällä aukeaa tämä muuttujalista. Eli siellä näkyy kaikkien nyt laskettujen muuttujien arvot ja selitykset. Eli nämä säännöt, kanavien automaattiset säännöt perustuu siihen, että tutkitaan, onko joku muuttuja halutunlainen, suurempi, pienempi, yhtä suuri ja niin edelleen. Ja näiden yhdistelmistä muodostuu nämä säännöt. Eli muuttujia on paljon, niistä voi tehdä paljon erilaisia kombinaatioita. Homma voi mennä monimutkaiseksi, mutta sitä helpottamaan meillä on tehty tällaisia sääntöpohjia, joita voi käyttää niin, että antaa niille vain valmiille sääntöparametrit, tai sitten, että ottaa sieltä sääntöpohjan malliksi ja muuttaa tästä tätä konfiguraatiomoodia käyttämään tähän advanced-tilaan, jolloin pääsee yksityiskohtaisesti muuttamaan jokaista sääntöä. Katsotaan näitä muutamaa parametria, kanavakohtaista parametria, jotka vaikuttavat tähän sääntöjen toteutukseen. Eli ensiksi meillä on tämä minimum uptime minuutteina, eli minimipäälläoloaika. Se tarkoittaa sitä, jos meillä on esimerkiksi ehtona niin, että kanava on aina päällä, jos on ylituotantoa, eli myydään verkkoa. Niin, ja me laitetaan vaikka sinne 30 minuuttia, on tämä minimiaika, mitä se on päällä. Jos tämä kanava on laitettu päälle, laite siellä on laitettu päälle, niin vaikka tämä ylituotanto
tilanne pilven tai jonkun takia, että muita tai laitteita tulee päälle, muuttuisikin siihen, että ostetaan verkosta. Niin tässä tapauksessa silti pysyy sen 30 minuuttia päällä. Ei kytketä koko aikaa pois ja päälle, jos on tämmöinen mahdollisesti hyvinkin nopeasti vaihtuva ehto. Sitten me tuetaan prioriteetti seuraavana. Sitä käytetään siihen, että koska arska kytkee releitä päälle kerran minuutissa yhden maksimissaan, niin sellainen laite, jolla on matalin numero, tuossa pieni numero, eli korkein prioriteetti, ja ehto täyttyisi useamman laitteella samanaikaisesti, niin se laite jolla, tai kanava, jolla on pieni numero, niin kytketään ensiksi. Sitten kytketään myös vastaavassa tilanteessa pois viimeisenä. Eli se voi saada pikkasen enemmän sitä niin kuin aikaa tällä tavalla. Ja jos tämä kytkentä vaikuttaa esimerkiksi siihen, että onko verkkoon myyntiä, niin silloin voi olla isompikin vaikutus, koska ensiksi ehtinyt kanava niin kuin voi muuttaa sen tilanteen, että sitten ei olekaan enää ylituotantoa toiselle kanavalle käytettäväksi. Näitä ei pakko niin kuin miettiä paljon, jos on esimerkiksi tällainen, että pelkästään hintaohjauksella toteutetaan tätä, niin silloin täällä ei mitään merkitystä. Muuta kuin korkeintaan se pieni minuutin kytkintäero. Sitten meillä on tämä laitteen teho tai kuorma. Sitä voidaan käyttää siinä, että kun arvioidaan, että onko meillä ylituotantoa silloin, kun meillä ei ole esimerkiksi mittarointia enää käytössä. Tämä on uusi ominaisuus tässä uudessa versiossa. Eli tämän perusteella lasketaan, että meillä on kulutusta ensinnäkin se peruskuoron baseload, ja sitten jos me tiedetään, että mitkä laitteet on päällä näitä arkanohjelmista laitteista, niin tästä me arvioidaan tästä kuormasta eli loadista, että paljonko ne tuottaa lisää kuormaa. Nyt mennään määrittelemään näitä sääntöjä, ja tässä käytetään hyväksi näitä sääntöpohjia. Eli ensimmäinen meillä on lattialämmitys, mutta se configuration mode template, ja sieltä vaikka valitaan tuo 102. Tämä mahdollistaa sen, että kun meillä on tässä arskassa jaettu vuorokausi 3 8 tunnin lohkoon blokkiin, niin tässä esimerkiksi, ja ne on kiinteitä ne blokit, näkyy tuossa, niin voidaan esimerkiksi yöblokille määritellä, että se on sanotaan, että se on 3-4 tuntia päällä halvimpina tunteina, ja sitten se olisi vaikka päivällä niin 1 tunnin ja illalla 2 tuntia. Ja näillä asetuksilla, kun tämä OK:ta, se muodostaa automaattisesti nämä ehdot tänne. Sitten käydään tai kakkoskanavan asetukset, tämä on tämä varaaja, ja siinä käytetään vaikka sääntöpohjan numero 402. Painotaan aurinkoisimpia tunteja ja täydennyksenä yöllä. Sitten vaikka noin oletuksena oleva 4 tuntia, jolloin tämä sääntö hoitaa sen, että se on vuorokauden aikana vähintään 4 tuntia päällä. Ensimmäinen sääntö varmistaa sen, että se on yöllä halvimpina tunteina päällä, tässä tapauksessa 4 tuntia. Ja tämä toinen sääntö pitää sen niin, että se on päivällä aurinkoisimpina tunteina päällä. Ja silloin, kun se on päivällä päällä, se kerryttää näitä päällä olevia laskureita, joita tämä ensimmäinen sääntö tarkistaa. Eli jos se on jo päivällä ollut 4 tuntia päällä, niin sitten se ei ole enää yöllä. Ja sitten on tämä kolmas kanava lamppu. Jotetaan siinä vaikka 403, jolloin se pidetään aina päällä, jos on omaa ylituotantoa, eli käytännössä myyntiä verkkoon. Ja sitten varmistetaan vielä yöllä, että se on ollut vähintään 4 tuntia päällä, jos ei ole ollut päivällä ylituotantoa. Ja ensimmäinen sääntö tosiaan katsoo, että onko silloin ylituotantoa. Se ylituotannon arviointi voi perustua joko verkon mittaukseen tai tuotannon mittaukseen, tai sitten kolmantena vaihtoehtona arvioidaan sen energiasääennusteen ja sitten kulutustietojen perusteella, että onko ylituotantoa. Verkkoa mittaamalla tietysti päästään kaikista tarkimpaan, mutta myös tämä ennusteen pohjaltakin voidaan yleensä päästä hyvin tuloksiin. No niin, nyt katsotaankin tätä tilannetta näin aikaisemmin asetetulla säännöillä aurinkoisen päivän jälkeen. Eli meillä on ensinnäkin tuossa tuo lattialämmitys. Tää se käyttöaste näkyviin. Eli siinä on ajettu tosiaan
lohkot yölohkoilla 4 tuntia. Sitten meillä on halvin tunti siinä päivälohkolla tuossa kello 13. Ja sitten iltalohkolla tuleekin heti perään kello 15 ja 16. Eli silloin päivälohko piti ajaa kerran, eli 1 tunti, ja iltalohkolla 2 tuntia. Sitten katsotaan varaajaa. Eli varaajaa arvioitiin painotettuna sen mukaan, miten paljon on milläkin tunnilla arvioitua ylijäämää. Eli siinä näkyy esimerkiksi, että ihan ekoilla ennustetulla aurinkovoimatunneilla ei ollut meidän arvion mukaan vielä ylijäämää, koska tuotanto alitti sen peruskuorman. Mutta tässä vaiheessa alkoi olla 8:lta. Ja sitten se menee aika paljon mukaillen ennustekäyrää tässä. Edellisellä yöllä sitä ei ole tarvinnut ajaa, koska edellisenä aurinkoisena päivänä on tullut riittävästi käyttötunteja tuolle varaajalle. Sen jälkeen katsotaankin tuo lamppu, ja siinähän oli yksinkertainen sääntö, eli ajetaan silloin, kun arvio mukaan ylijäämää. Ja siinä tämä on ollut koko aikaa päällä, siinä samaisesta tunti 8 saakka, tuntiin 20-21, vaikka meillä oli vähän tuotantoa, niin se alitti taas sen peruskuorman, jolloin silloin tämä ei ollut enää päällä. Ja kuten tuossa varaajassakin, niin tällä tuli niin kuin edellisenä päivänä on tullut tunnit täyteen, jo silloin auringon ansiosta, niin sitä ei ole ajettu yöllä. Olisikin mielenkiintoista kuulla, minkälaiset ohjaussäännöt palvelisivat sinun kiinteistössä kaikista parhaiten. Kirjoita vaikka tuohon kommenttikenttään kuulumiset.